Miksi te naiset olette niin pitkävihaisia? Mäkin oon pyytänyt 100 kertaa Onolta anteeksi, mutta ei. Vaikka mä nytkin konttaisin se ovelle, niin se varmaan löysi saman tien kiinni. Mitäs petit? Vahingossa. Se on vahinko, jos sä laitat kahviin sokerin sijasta suolaa, mutta sä että pität sun tyttöystävää sen parhaan kaverin kanssa, niin se on tavallista. Joo, miehet on sikoja ja sovinisteja. Hei, keksikää naiset joku uusi slogani vaikka, se on niin vanha tuo äksken. Hei, se on totta. Tuomo petti mua, Jarkko petti mua, Ismo petti mua. No kenen kanssa mukaan Ismo sua petti? Sindin. Sä olet olla hullu. Ainakin ajatuksissa ja se on mulle ihan sama asia. Sitä paitsi Ismo lähti ja se lähti siksi, että se pääsisi flirttailemaan muiden naisten kanssa. Ismo lähti just ton vainoharhaisuuden ja mustasukkaisuuden takia, että se itse edes tajua sitä. Kuule, joskus vainoharhanenkin voi olla oikeassa. Sitä paitsi Ismo tuki sua, kun sä petit Oonaa, se todistaa, että se hyväksyy pettämänsä. Sä olet sellainen vain hullu. Sulla on mun pullo. Salla mä olin typerä, mä petin Oonaa, mutta sä olet vielä typerämpi. Sä jätät Ismon, vaikka Ismo ei ole tehnyt mitään väärin. Oon mä ihan kauhea ihminen. Et. Mutta sä käyttänyt kauhealla tavalla. No en mä osaa mitenkään muutenkaan käyttäytyä. Hei. Turhaa me nyt tässä mitään valitellaan. Me olemme molemmat mokattu. Ja nyt on kyse vain siitä, että mitä me teemme asialle. Mitä? No mä lähden ainakin tapaamaan Oonaa. Jos siitä ei ehkä ole mitään apua, mutta jos mä nyt luovutan, se tarkoittaisi sitä, että mä alistun kohtaloon. Ja kun mä en mihinkään kohtaloon usko tai mihinkään horoskooppeinkaan, ja mä uskon, että me itse määräämme omat elämämme. Milloin susta on kasvamassa fiksu mies? Jos on ei ota mua takaisin, niin mä lähden muukalaislegionaan. Ehkä, mutta nyt mä lähden tapaamaan sitä Oonaa. Nyt mä lähden tapaamaan Ismoa.